Hei kansalainen. Hei medbörjare. Tervetuloa Helsingin yliopiston tutkijakollegiumin järjestämään keskustelujen sarjaan, jonka nimi on juurikin Hei kansalainen. Syksyllä 2018 Suomen eduskuntavaalien alla pureudumme siihen, mitä sanalla kansalaisuus oikeastaan tarkoitetaan. Millaisia oikeuksia ja velvollisuuksia kansalaisuuteen liitetään ja miten ne ovat muuttuneet historian saatossa? Onko kansalaisuuden käsite määriteltävä uudelleen nykymaailmassa, jossa kansallisvaltio ei enää toimi itsestään selvästi kansalaisuuden perustana? Aiemmin tässä keskustelujen sarjassa on ollut jo kaksi osaa. Näissä osissa käsiteltiin muun muassa kansalaisuutta globaalissa maailmassa ja kansalaisuutta ja vaikuttamista. Tänään puhumme kansalaisvelvollisuuksista. Tulevissa keskusteluissa pureudutaan kansalaisuuden rajoihin sekä ympäristöön, kansalaisuuteen ja ilmastovaaleihin. Usein olemme huolissamme ja kiinnostuneita kansalaisten oikeuksista, ja niin on tietysti syytäkin. Tällä kertaa siis pureudumme kolikon eräänlaiseen kääntöpuoleen, kansalaisen velvollisuuksiin. Tänään meillä on hienoja keskusteluita. Kiitos paljon, että olette tulleet tänne. Aivan mahtavaa. Tässä vieressäni istuu Maija-Stiina Kahlos. Hän on suomalainen historioitsija ja antiikin tutkija, latinan kielen ja rooman kirjallisuuden dosentti Helsingin yliopistossa. Maija-Stiina on tutkinut kansalaisuutta antiikin Roomassa ja julkaissut laajasti Rooman kulttuuriaate- ja uskontohistoriasta. Rooman valtakunnan tuhoon johtaneet prosessit ovat häntä erityisesti kiinnostaneet. Hän onkin julkaissut viime vuonna, nyt jo ilmeisesti loppuun myydyn opuksen, Otavalla Rooman viimeiset päivät. Maija-Stiinan vieressä istuu Johanna Sinisalo. Ensinnäkin myöhästyneet 60-vuotis onnittelut. Kiitos. Upeaa. Johannan suomalainen kirjailija ja käsikirjoittaja. Hän teki läpimurtonsa erikoisromaanillaan Ennen päivänlaskua ei voi vuonna 2000. Se sai ilmestymisvuonnaan Finlandia-palkinnon. Hän on kirjoittanut lukuisia kirjoja, novelleja, sarjakuvia ja käsikirjoituksia. Viimeksi luin häneltä opuksen Muumimamman vaarallinen nuoruus. Ehkä viimeaikaisimmista teoksista voisi kuitenkin mainita Iron Sky, Renaten tarina, joka ilmestyy tänä syksynä. Muita kiinnostavia opuksia on Auringon ydin, joka ilmestyy vuonna 2013. Ja olisin sitä mieltä, että juuri tuo teos saattaa liittyä tämän päivän keskusteluihin aika keskeisesti. Kolmantena keskustelijana meillä on täällä Teemu Talberi. Tervetuloa. Hän on sotilassosiologian professori Maanpuolustuskorkeakoulusta. Hänen alanaan ovat erityisesti sosiologia, sosiaalipsykologia, sukupuolitutkimus ja siviilisotilassuhteet. Nyt mä oon ankarasti googlannut, niin kuin aina on syytäkin, ennen tämmöisiä keskusteluja. Ja hän on ilmeisesti johtajana Tahto 2-tutkimusprojektissa. Ja siinä Tahto 2-tutkimusprojekti maanpuolustustahdosta maanpuolustussuhteeseen. Ja tässä projektissa tarkastellaan tunnistettuja maanpuolustussuhteen ulottuvuuksia. Todella kiinnostavaa. Näihin varmasti palataan tänään, näihin maanpuolustussuhteisiinkin. Minä itse olen Ritva Palmeen, olen tutkijana Helsingin yliopiston tutkijakollegiumissa. Sijaitsemme tuossa aivan naapurikorttelissa. Olemme täällä nyt keskustakampuksen ytimessä monella tavalla. Itse olen koulutukseltani keskiajan tutkija ja uskonnonfilosofi. Viime aikoina olen tutkinut sosiaalisia tunteita, kuten häpeä, ylpeys tai kunnioitus. Ja olen ollut kiinnostunut siitä, miten ihmiset vertailevat toisiaan suhteessa toisiinsa ja yrittävät samalla ymmärtää ja määritellä sen, mitä he itse ovat. No niin, mennään keskusteluun. Kuten jo edellisissä keskusteluissa on tullut ilmi, kansalaisuuden käsite on muuttuva ja se on jatkuvassa murroksessa. Mitä kansalaisuus sinulle merkitsee? Aloitetaanko meidän historioitsijastamme? Kiitos. No, minulle kansalaisuus merkitsee tietysti, kun olen historian tutkija, niin tosiaan mä näin sen kansalaisuuden tosiaan tämmöisenä muuttuvana asiana tässä maailmassa ja kautta aikojen. Eli näen sen muutoksen henkilökohtaisesti suomalaisena. Se tietenkin merkitsee
paljon tämmöisenä etuoikeutettuna olemista ennen kaikkea. Johanna. Niin, mä varmaan kokisin sen ehkä enimmäkseen joksikin niin kuin identiteettikysymykseksi, sellaiseksi, että mä kuulun johonkin tämmöiseen suurempaan laumaan. Ja mulla on tapana usein biologisoida asioita. Ja kyllä mä olen sitä mieltä, että aika moni meidän käytöspiirre selittyy sillä, että me ollaan hierarkkisia laumaeläimiä. Ja tämmöinen laumaan kuuluminen on tietyllä tavalla aika tärkeää meille ihan puhtaasti niin kuin eläinlajina. Hyvä. Teemu. Kiitos. Mullekin se on kyllä henkilökohtaisesti identiteettikysymys. Pidän suomalaisuutta niin kuin itselleni hyvin tärkeänä tekijänä, mutta sitten jos Johanna biologisoi, niin minä sitten sosiologisoin kyllä tätä kansalaisuutta. Ja näen aika monetkin asiat myös kansalaisuuden yhtenä sellaisena muotona, että miten ihmiset järjestävät keskinäisen olemisensa maailmassa. Ja yksi systeemi on tämä, että meillä on valtioita, joissa on kansalaisia ja valtioilla on sitten suhteet toisiinsa ja ne ovat sitten joskus vähän jännitteisempiä ja joskus onnellisempia ja tietysti kansakuntien sisälläkin voi olla erilaisia suhteita, mutta kansalaisuus on yksi tapa järjestää meidän olemista tässä maailmassa. Teki mieli heti tarttua tuohon Teemun tähän tämmöiseen suomalaiseen identiteettiin, koska mä taas oman työni puolesta, mulle kieli on mun työkalu. Ja nimenomaan semmoisessa maassa niin kuin Suomi, joka kuuluu hyvin pieneen kielialueeseen, ja jossa niin kuin vielä kuitenkin tämmöinen yhden äidinkielen puhuminen on aika keskeinen asia, niin se on erittäin tärkeä osa mun mielestä tässä identiteettiä. Ja täytyy myöskin muistaa, että se ei ole kaikilla sama. Että on tosiaankin valtioita, joissa puhutaan useita kieliä, useita virallisia kieliä, ja sillä vielä useita vähemmistökieliä huomattavasti niin kuin isommassa mitassa kuin meillä täällä. Että suomen kieli on kuitenkin niin kuin meillä semmoinen tietynlainen hyvin niin kuin vahva mun mielestä identiteettiin määrittelevä tekijä. Ja tuohon mä voisin lisätä vielä tosiaan sen, että tosiaan kun puhuttiin tästä, että maailmassa on hyvin erilaisia valtioita ja maailmassa myös hyvin erilaisia kansalaisia. Ja se, miksi sanoin, että tunnen itseni etuoikeutetuksi, liittyy nimenomaan tähän eriarvoiseen maailmaan. Että on aivan eri asia olla kansalainen Suomessa kuin vaikka jossakin muualla. Et se, ja se todella hyvä pitää mielessä, paitsi tietysti tämä ajallinen erilaisuus ja ajallinen ulottuvuus, niin sitten myös tämmöinen globaali erilaisuus ja globaali ulottuvuus tässä kansalaisuuskeskustelussa. Ja kuinka hirveän helppoa on esimerkiksi käyttää tällaisia termejä ihan meidänkin yhteiskunnassa, kun A-luokan kansalaisuus ja B-luokan kansalaisuus. Kyllä, kiinnostavaa. Suomen perustuslaki luettelee useita kansalaisen oikeuksia, mutta velvollisuuksista mainitaan vain maanpuolustusvelvollisuus. Jotkut pitävät myös äänestämistä vaaleissa kansalaisvelvollisuutena. Yhteiskunnan jäseniä koskee myös oppivelvollisuus sekä velvollisuus auttaa hädässä olevaa, hyvin väljästi määritellen. Minkälaisia kansalaisvelvollisuuksia olet suorittanut? Mitkä velvollisuudet ovat jääneet ainakin toistaiseksi täyttämättä? Kuka haluaa aloittaa? No mä voin vaikka aloittaa. Joo. Siis oppivelvollisuuden olen täyttänyt ja mä olen sen verran iäkäs, että mulla ei ole ollut mahdollisuutta suorittaa vapaaehtoista asepalvelusta. Mähän olen siis upseeriperheen tytär, jolloin tämmöiset maanpuolustusasiat oli mulle aika lailla semmoisia itsestäänselviä ja olisin ehdottomasti, jos olisi ollut tilaisuus, niin myöskin asevelvollisuuden suorittanut, vaikka ei se naisille velvollisuus sinänsä olekaan. Kyllä. Sitten Maija-Stiina. Joo, no oppivelvollisuus on suoritettu. Tulee nyt tämä tarkistettua täällä viimeistään. Niin, kyllä joo. No. Ja äänioikeuttakin olen varmaan käyttänyt kaikissa mahdollisissa vaaleissa, joissa olen voinut äänestää. Ja tosiaan maanpuolustusvelvollisuudesta en voi sanoa oikein mitään. Siis asevelvollisuutta en ole suorittanut, enkä varmaan maata puolustanutkaan. Ja sitten kun mietitään tätä velvollisuutta auttaa hädässä olevaa, niin se tarkoittaa varmaankin pitkälti siis onnettomuuksissa. Kyllä, ihmisten auttamista. Tällaista ei ole tullut akuutisti vastaan. Ja tässä mulle tuli mieleen yksi velvollisuus, josta ei ole vielä puhuttu, niin se on sitten velvollisuus maksaa veroja, jos on tuloja. Niin niitä on maksettu ja niitä tietysti iloisena tätä velvollisuutta suoritankin. Kyllä. Teemu. Samoin juu, veroja on tullut maksettua ja oppivelvollisuus suoritettua. Ja,
Ja asevelvollisuushan on siitä mielenkiintoinen, että usein sanotaan, että olen suorittanut asevelvollisuuden, mutta jos oikein tarkkoja ollaan, niin mäkin olen suoritan asevelvollisuuttani 60 ikävuoteen asti. Että kertausharjoitukset ja mahdolliset liikekannallepanot ynnä muut kuuluu siihen. Eli kun intti on käyty, niin sitä ei ole vielä niin kuin loppuun asti suoritettu. Kyllä. Tietysti voin tässä mainita omat suoritteeni, kun nykyään kaikkea mitataan suoritteiden avulla. Niin olen urheasti synnyttänyt 4 lasta, jota voi pitää mun mielestä ihan kohtuullisena kansalaisvelvollisuuden suorittamisena. Oppivelvollisuus on suoritettu ja olen saattanut joissakin tilanteissa myös äänekkäästi puolustaa Suomen mainetta ja kunniaa eri yhteyksissä, jos sitä maanpuolustukseksi nyt lasketaan. Ehkä lasketaan, en tiedä. Tästä jo tulee ilmi, että on aika vaikea itse asiassa määritellä niitä velvollisuuksia, niin ottaa haltuun tätä keskustelua velvollisuuksista. Ja mitä ne tarkkaan ottaen on, kuinka konkreettisesti tämä pitäisi ymmärtää, vai onko tämä jotenkin tämmöinen laajempi kysymys siitä, että mitä meiltä odotetaan kansalaisina. Siksipä seuraavaksi kysynkin, että mitä olette mieltä, onko olemassa semmoisia velvollisuuksia myös, joita ei ole kirjattu lakiin eksplisiittisesti, vaan jotenkin semmoisia oletettuja, pinnan alla olevia odotuksia, oletuksia siitä, mitä jokaisen kunnon kansalaisen pitäisi tehdä kansalaisena. Maija-Stiina keksii heti välittömästi yhden. Ensinnäkin tietysti tässä täytyy sanoa, että eri ihmisillähän on tietysti erilaisia odotuksia siitä, erilaisia käsityksiä siitä, että mitkä on niitä velvollisuuksia. Mutta ja tosiaan, on tosiaan tämmöisiä implisiittisiä odotuksia juuri siitä, että kansalaisen velvollisuus on hankkia lapsia, perustaa perhe, tämän tyyppisiä. Ja sitten voisi sanoa, että tämmöisenä keski-ikäisenä naisena, niin tietysti tuntuu, että niitä odotuksia tulee ihan valtavasti, että se on se perheen perustaminen, hanki hyvä koulutus, hanki hyvä ammatti, pysy työelämässä niin pitkään kuin mahdollista, leivo, tee luomuruokaa, kompostoi, osallistu kulttuurielämään, ole aktiivinen kansalainen, osta kirjoja, käy konserteissa, käy näyttelyissä. Teemu pyyhkii hikeä täällä. Ole kirjastoasiakas ja sitten tosiaan älä liho, pidä huolta terveydestä, ole seksikäs, mutta älä liian seksikäs ja ole aktiivinen somessa, mutta älä liian aktiivinen ja niin, siis tätä voi niin kuin jatkaa niin kuin ihan loputtomiin. Eli siis odotuksiahan on, mitkä niistä sitten on velvollisuuksia, niin kuka ne määrittelee? Joo, Maija-Stiina on kyllä ihan oikealla jäljellä tuossa, että tämmöiset implisiittiset odotukset, esimerkiksi minusta erittäin keskeinen asia juuri tämä, mikä mainitsit, että naisiin kohdistuu tietynlaisia tällaisia kansalaisuusodotuksia, ehkäpä enemmän kuin miehille. Mutta sitten se tuntuu olevan yhteistä myös, että tämmöinen niin kuin, vain kunnon ihminen on se, joka ansaitsee rahaa työllään. Tietysti sellainen ihminen, joka on perinyt hirveästi rahaa, on myös kunnon ihminen. Mutta siis se, että jotenkin se käsitys niin kuin siitä, että se on täysin niin kuin ihmisen omissa käsissä, onko hänellä työpaikka vai eikö hänellä ole, ja melkein jopa ajatellaan niinkin, että se on hänen omissa käsissään, kuinka paljon hän sitä rahaa ansaitsee, että se on vähän sellainen viitsimiskysymys, että paljonko sitä palkkaa saa. Niin tämä on semmoinen, mikä mun mielestä selkeästi niin kuin näkyy meidän ajattelussa edelleenkin, että jotenkin se työttömät ovat B-luokan kansalaisia, vaikka joku rakenteelliset seikat olisivat olleet niin kuin esteenä työn saamiselle. Tai oletetaan, että ihminen työn takia esimerkiksi tekee jotakin aika äärimmäisiä asioita, kuten muuttaa paikkakunnalla toiselle, vaikka muulla perheellä on hyvinkin tärkeitä sosiaalisia ja koulutuksellisia ja vaikkapa myöskin työelämällisiä siteitä. Eli se tuntuu olevan niin kuin sellainen jonkinlainen pyhitetty asia, että jos se työsuhde ei ole niin kuin, sitä ei ole olemassa, niin oli se sitten niin kuin omaa itsetyöllistymistä tai toisen palveluksessa olemista, mutta jos ei sitä ole, niin sitten on jotenkin niin kuin epäkelpo kansalainen. Haluatko lisätä jotakin, Teemu? No, kyllä, paljonkin. Haluat tulla. Palataan tuohon miesten ja naisten velvollisuuksiin myöhemmin, mutta mä ajattelen jotenkin, että kuitenkin hyvinvointivaltiossa tämmöiset
tämmöiset velvollisuudet on vähän toisen tyyppisiä. Että jos niin esimerkiksi, kyllähän se on todettu, että monilla työttömillä on niin kuin todella raskasta sen takia, että heillä on tavallaan niin kuin se sisäinen kokemus siitä, että he ovat velvollisia ja he eivät pysty täyttämään velvollisuuttaan tai niin edelleen, mutta se on vähän erityyppinen. Ja tämä on mun mielestä semmoinen, mikä on niin kuin mielenkiintoinen ulottuvuus velvollisuuksissa, että yhtäältä niitä on lainsäädännöllisiä velvollisuuksia, jotka ihmiset voi joskus kokea pakkoina, jotka tulee ulkopuolelta, mutta sitten on myös niitä niinku tavallaan sisäisiä velvollisuuksia tai sisäistettyjä velvollisuuksia. Ja se nyt on yksi tietysti, mikä tämmöisessä niinku maanpuolustustematiikassa esimerkiksi on, että toisille asevelvollisuus on pakko, joka niinku vastentahtoisesti suoritetaan, ja sitten toisessa ääripäässä on ehkä semmoinen sisäinen velvollisuus, jota koetaan jopa suhteessa menneisiin sukupolviin ja Suomen historiaan ja niin edelleen. Maistin, haluaisi jatkaa tästä. Ei, mulla tuli vaan mieleen tästä velvollisuudesta ja semmoisesta niin kuin näistä sisäisistä, että esimerkiksi kun me puhutaan oppivelvollisuudesta, sehän on samalla myös oikeus. Sehän on, siis sit, kun miettii vaikka globaalisti, niin kaikkialla ei ole mahdollista saada tällaista koulutusta kuin meillä Suomessa voi. Ja sama sit tietysti liittyy myös äänestämiseen, että sehän on myös oikeus. Hyvä ajatus. Pitäisikö meillä olla oppioikeus? Jossain mielessä ehkä. Suomessa siis kansalaisten maanpuolustusvelvollisuus on määritelty perustuslaissa. Koska se on nyt näin eksplisiittisesti harvoista velvollisuuksista mainittu, niin puhutaan siitä vähän lisää. Perustuslain pykälässä 127 lukee, että jokainen Suomen kansalainen on velvollinen osallistumaan isänmaan puolustukseen tai sitä avustaviin tehtäviin. Mitä tämä tarkoittaa, tämä isänmaan puolustaminen? Ole hyvä. Jos me saan aloittaa nyt vähän niin kuin silleen jäsentää, että mitä se maanpuolustusvelvollisuus tarkoittaa, niin käytännössähän se on sitä, että rauhan aikana miehet ovat asevelvollisia ja sitten naiset, jotka vapaaehtoisesti tulevat asepalvelukseen, niin ovat 2 kuukauden jälkeen myöskin itse asiassa asevelvollisia siitä lähtien. Ja maanpuolustusvelvollisuus muilta osin tarkoittaa pitkälti sitten erilaisia velvollisuuksia kriisiaikana ja sodan aikana, jolloin voidaan sitten kutsua muitakin kansalaisia erilaisiin tehtäviin. On sitten kysymys esimerkiksi siviilipalveluksen suorittaneista tai ihan kenestä tahansa, jolla ei ole mitään varsinaista koulutusta. Kyllä. No miten meidän humanistinaiset tässä vasemmalla puolella ajattelee tästä omasta roolista maanpuolustajina? No jos katsoo Suomen sotien historiaa, niin semmoinen mahdollisuushan olisi, että kutsuttaisiin vaikkapa propagandajoukkoihin kirjailijana. Muistaakseni ainakin jotkut edesmenneet kirjailijakollegat ovat tehneet juuri nimenomaan tämän alan töitä kriisiaikoina. Entä Maijastiina? Niin tässä oikeassa maailmassa se olisi varmasti niitä avustavia tehtäviä. Me en varmasti tiedä, mitä se olisi. Mutta jos ajattelee maanpuolustusta sitten niin kuin tällainen ajatusleikkinä niin kuin laajemmassa mielessä, niin se voi olla siis todella niin kuin tämmöistä maan puolustusta, siis maan suojelemista. Siis mä ajattelen sitä niin kuin ympäristön suojelemisena. Joo. Ihan niin kuin isosti ja monella tasolla. Joo, hieno ajatus. Entäpä sitten nimenomaan tämmöinen abstraktimpi maanpuolustus juuri niin, että niin kuin ajattelee, että Suomella on oma maine ja kunnia ja Suomi on kansa muiden kansojen joukossa. Ja niin se tarkoittaa kova äänestä hurraamista jääkiekko-ottelun äärellä. Esimerkiksi voi tarkoittaa tätä, taikka sitten jos jo brittituristit on huolestuneita siitä, että täällä on vähän lunta ja haukutaan Suomea craplandiksi, niin pitääkö maanpuolustushenkisesti ryhtyä puolustamaan nyt Suomea? Niin pitäisi sanoa brittituristeille, että kuinka paljon te nyt poltatte kerosiinia, tuloksenne tänne ja haukutte sitten vielä päälle, että tässä on pieni ristiriita. Mutta se on tietysti nykypäivänä ihan hyvä kysymys, että mikä kaikki on maanpuolustusta. Että meillä on Suomessa tietysti niin kuin sotahistorian talvi- ja jatkosodan kautta aika tietynlainen sodankuva,
Ja tota, mä jossain yhteydessä sanoinkin, että kun tehtiin tämä Tuntematon sotilas jälleen kerran, niin ehkä olisi voinut tehdä jotain vähän enemmän tätä päivää olevaa, jotta niin kuin ei vahvistettaisi sitä. Toki sillä oli niin kuin omat tehtävänsä ja hyvä elokuva, mutta että se vahvistaa entisestään sitä, että se sota olisi sitä, mitä siinä näemme. Ja tänä päivänä se olisi kuitenkin jotain ihan muuta. Ja maanpuolustuksenkin voi nähdä sitä kautta huomattavasti laajemmin. Joskus puhutaan henkisestä maanpuolustuksesta ja kriisin kestävyydestä ja sen tyyppisestä. Että oikeastaan mun mielestä maanpuolustus niin kuin laajenee kyllä sen sota-ajan ulkopuolelle monella tavoin. Ja sodan kuvakin on muuttunut niin, että se harmaa alue on paljon suurempi kuin se varsinainen sota. Joo, ja nimenomaan tämä, mitä Majestiina sanoi siitä ympäristön puolustamisesta maanpuolustuksena, niin kyllähän se on omalla tavallaan hirveän kummallista, että jos me ollaan kuitenkin valtio, olemme me niin sanotusti, eli me kansalaiset ikään kuin omistamme tietyllä tavalla kollektiivisesti vaikkapa nyt maaperää tai metsää tai muuta tällaista, että onko se ihan oikeasti oikein, että me sitten annetaan joidenkin, me henkilökohtaisesti suoraan, vaan meidän edustajamme vallan huipulla, niin antavat esimerkiksi meidän maaperän tai meidän järvet tai meidän metsät niin kuin jonkun ulkopuolisen käyttöön. Kyllä. Ja varmasti myös siis, mitä tuli mitä Teemu tuossa sanoi tuosta, että kriisi, niin kuin, että sota on muutakin kuin, niin kuin sitä, että siihen kuuluu myös niin kuin kriisinhallintaa, siihen kuuluu siviilien suojelemista, siis se on todella niin kuin laaja. Siviileistä pitää huolta monella tasolla. Kyllä. Sitten semmoinen kiinnostava sana kuin maanpuolustustahto. Täällä taas googlatessa oppii kaikenlaista jännittävää. Ja Suomessa ilmeisesti mitataan varsin aktiivisesti maanpuolustustahtoa varusmiesten keskuudessa, mutta myös tavallisten kansalaisten keskuudessa. Ja ilmeisesti Teemu on tehnyt juuri tähän liittyvää tutkimusta jonkun verran. Ja tämmöisiä lukuja löytyi. 70, siis noin 72% on sitä mieltä, että suomalaisten on puolustauduttava aseellisesti kaikissa tilanteissa, vaikka tulos näyttäisi epävarmalta. Miehistä tätä mieltä on 79%, naisista 66%. Sitten tietysti eri puolueita nämä on varsin suuria eroja, niin kuin voi ajatella. Kysytäänpä ensin tämmöinen historiallinen näkökulma tähän maanpuolustustahtoon. Oliko antiikin Roomassa, tuossa valtavassa valtiossa, varsinaisessa hybridivaltiossa, oliko siellä keskustelua maanpuolustustahdosta tai huolta sen heikkenemisestä? Joo, kyllä. Paljon keskusteltiin, ja nyt tietysti kun me puhutaan Roomasta, niin tietysti täytyy muistaa, että puhutaan todella niin kuin useista vuosisadoista, jolloin tietysti asiat muuttu. Ja tietysti sitten kun puhutaan keisariajasta, niin valtakuntahan kattaa koko Välimeren alueen, eli puhutaan todella isoista asioista ja muutoksista myös. Ja tosiaan myöhäisessä antiikissa, eli siinä 200-300-luvuilla oltiin huolestuneita tästä maanpuolustustahdosta ja kirjoittajat kirjoittivat hyvin paljon siitä, että roomalaiset eivät ole kuten ennen ja rekrytoidaan muualta Rooman armeijaan sotilaita ja näin. Ja tietenkin sitten siihen aikaan ja jo aikaisemminkin niin kuin ikään kuin kaikkea niin kuin verrattiin jonnekin aikaisempaan myyttiseen aikaan, jolloin roomalaiset oli todella niin kuin rautaisia ja he olivat miehullisia eli näitä asioita niin kuin niitä niin kuin verrattiin tosiaan tämmöiseen varhaiseen myyttiseen tasavallan alkuaikoihin, jolloin tosiaan Rooma kävi valloitussotia ja valloitti tämän Italian, koko Italian, siinä tämä piskuinen Rooman kaupunki, josta lähdettiin tosiaan laajenemaan sitten Italiaan ja Italiasta sitten vielä Välimeren maailmaan. Mutta siis tähän aikaan niin kun sijoitetaan kaikki ne suuret sankariteot ja suuret sankarit.
ja tämmöiset muukiuskeevulat, joka polttaa käteensä vaan mieluummin kuin paljastaa viholliselle roomalaisten suunnitelmia. Niin kuin ihan tällaisia, joita voidaan sitten lukea roomalaisesta historiankirjoituksesta ja joita sitten tietysti näitä sankaritekojahan sitten luettiin myös siis Euroopassa 1600, 1700, 1800-luvulla Englannissa ja Ranskassa, Saksassa ja sieltä ammennettiin sitä samaa taistelutahtoa, tämmöistä miehullisuuden ihannetta. Ja eli siis kyllä tätä on todella niin kuin, näistä on keskusteltu paljon. Näin tässä vain yksi esimerkki. Kyllä. Miten nykypäivän tilanne on taistelutahdon suhteen? Taistelutahto olisi vielä vähän eri juttu kuin se maanpuolustustahto, jota itse asiassa ei ole ihan hirveästi tutkittu. Että siitä joka vuosi maanpuolustustiedotuksen suunnittelukunta tekee tämmöisen mielipidekyselyn, jossa kysytään nimenomaan tätä, että pitäisikö Suomea puolustaa, kuten sieltä luit. Ja itse asiassa tänä torstaina tulee julkaistaan uusimmat luvut tältä syksyltä. Mitä niitä tilastoja tarkastelee, niin mun mielestä hämmentävintä siinä maanpuolustustahdossa, jos sitä mitataan tällä kysymyksellä, on se, että se ei ole muuttunut kylmän sodan jälkeen oikeastaan mihinkään. Se osuus, jotka vastaa myönteisesti tähän kysymykseen, niin on pysynyt melkeinpä virhemarginaalissa. Eli mä en tiedä, mikä siihen maanpuolustustahtoon voisi vaikuttaa. Talous on heittelehtinyt, tässä on ollut kaksi lamaa kylmän sodan jälkeisenä aikana. Turvallisuusympäristö on ollut muutoksessa, poliittiset suhdanteet. Mikään ei tunnu hetkauttamaan sitä. Eli se on vähän sille tutkijan kannalta tylsä muuttuja, koska se ei muutu miksikään. Kansainvälisesti vertailtuna se on Suomessa ollut korkealla tasolla ja mä luulen, että se on siinä on ehkä vähän sellaista, miten mä nyt sanoisin, maanpuolustushenki ja tämmöinen niin kuin kansallinen identiteetti ja tavallaan tyytyväisyys tähän niin kuin suomalaiseen järjestelmään, ne kietoutuu jotenkin yhteen ja ne heijastuu myöskin noissa luvuissa ja tietysti sitten ihan konkreettisesti se, että meillä on asevelvollisuusinstituutio, jonka läpi käy niin suuri osa kansalaisista, niin kyllähän se myöskin ylläpitää sitä maanpuolustustahtoa. No mun ainakin tuli mieleen tuosta maanpuolustustahdosta aika paljon sellaisia mieleyhtymiä, että tavallaan se, että pitäisi myöskin määritellä se, että mikä on ikään kuin se meidän puolustettava asia. Ja mä tarkoitan tällä nyt sitä, että mehän ei olla oltu itsenäinen valtio kovinkaan pitkän aikaa, ja ollaan ollut osa Venäjää, ja ollaan oltu osa Ruotsia, ja ihmiset on eläneet varmaan ihan kohtuullisen onnellista elämää kummankin tämmöisen ikään kuin ulkopuolisen tai vieraan vallan, mikä sekin on abstraktio sinänsä, koska mehän semmoista Suomea ei ollut silloin olemassa kuin se nyt on, siis silloin kun se oli vaan niin kuin osa suurempaa valtakuntaa. Niin siis se, että jos ajatellaan tällaista maanpuolustustahtoa, että jos esimerkiksi ajateltaisiin nyt niin, että meillä olisi esimerkiksi riski joutua jälleen osaksi Venäjän valtiota. Mutta jos ei tavallaan tulisi mitään muuta muutoksia meidän normaalin elämään, kuin se, että ehkä venäjän kielen opiskelu olisi pakollista koulussa. Että me ei jouduttaisi minkään hirmuhallinnon alasiksi, meitä ei myytäisi orjiksi jonnekin, eikä kukaan tulisi ja veisi meidän kaikkia, niin kuin, tekisi kuin hunnilaumaa, että laittaisi kaiken niin kuin maan tasalle ja jättäisi meitä elää raunioihin, niin olisiko se sitten jotenkin niin kuin kuolemaakin pahempi kohtalo? Että se on niin kuin mun mielestä aivan eri asia se, että onko niin kuin todellakin, kohdistuuko siihen koko siihen kansakuntaan, maaperään, luonnonrikkauksiin, siihen niiden henkilökohtaiseen itsemääräämisoikeuteen, kaikkiin tämmöisiin niin kuin suoria uhkia, vai olisiko se vaan sitä, että nyt me vaan nyt ollaan, meillä on nyt vähän erilainen hallinto kuin aikaisemmin. Niin, tuosta jatkaakseni on esimerkiksi nyt, jos ajatellaan nyt tätä suurta Rooman valtakuntaa silloin muinoin, niin että siinä on niin kuin kysymys niin kuin lojaalisuudesta myös, että kuka tuntee niin kuin lojaalisuutta jotakin valtiota, jotain abstraktia valtiota tai jotain Rooman valtakuntaa kohtaan, että
että sen täytyy olla jotakin sillä lailla käsitettävää niille ihmisille, että ne voi tuntea jotakin niin kuin maanpuolustustahtoa tai mitäs, miksi me nyt sitä sitten kutsutaankin. Et Rooman valtakunnassa oli niin monenlaisia erilaisia ryhmiä, että on hyvin vaikea kuvitella, että joku orjana oleva ihminen tuntee mitään erityistä lojaalisuutta. Kyllähän varmaan saattoi tuntea tai ehkä saattoi käsittääkin jonkun tällaisen. Niin, saattoi nähdä, että hänellä oli hyvä isäntä. Hänellä oli hyvä isäntä tai emäntä ja hän saattoi tuntea lojaalisuutta sitä isäntää ja sitä omistajansa kohtaan ja sitä kautta sitten vaikka keisarivaltaa kohtaan. Mutta sinänsä ne kaikki asiat siellä oli hyvinkin abstrakteja sitten. Ja lojaalisuudet saatettiin niin kuin kanavoida niin kuin sen siihen lähimpään niin kuin valtaa pitävään ihmiseen tai kaupunkiin ja sitten ehkä sitten sitä kautta sitten lopulta johonkin keisarin persoonaan. Niin. Tuohon mitä Johanna sanoi, niin täytyy anekdoottina kertoa, niin kuin yksi puolustushallinnon virkamies sanoi mulle, että ei hänellä välttämättä olisi mitään sitä vastaan, jos Ruotsi vallottaisi Suomen, että se voisi, siitä voisi olla ihan hyviäkin seurauksia. Joo, tämä on ihan siis niin kuin totta. Mä nyt käytin Venäjä, sanoin, mä olisin yhtä hyvin voinut käyttää Ruotsia tähän näin, joka olisi ehkä vielä parempi esimerkki siitä, että mikään ei välttämättä muuttuisi edes kauhean paljon huonompaan suuntaan. Mutta me ollaan itse asiassa tuossa mainitussa tahtoprojektissa keskusteltu ihmisten kanssa nimenomaan tästä maanpuolustuksesta ja vähän etsitty niin kuin myös yhtenä kysymyksenä sitä, että onko tämä kotiuskonto ja isänmaa niin kuin vielä voimissaan ja ainakin näillä ihmisillä, joiden, tai näissä haastatteluissa, mitä me tehtiin 50 melkein, niin mulle hahmottui sieltä se, että se on nimenomaan se järjestelmä. Ja monella se kiteytyy sanaan hyvinvointivaltio. Se on se, missä on niinku tavallaan ne arvot, joita ollaan valmiita puolustamaan ja jossa on se semmoinen järjestelmä, joka halutaan ylläpitää johon niinku se oma elämä ja onnellisuus ja ne oikeudet ja paljon puhuttiin nimenomaan tämmöisestä niinku koulujärjestelmästä, hyvinvointijärjestelmästä ja semmoisesta niin kuin huolenpidosta ja solidaarisuudesta ja tämän tyyppisistä asioista. Et se on niin kuin se puolustamisen arvoinen ehkä enemmän kuin sitten se juuri se kansallisvaltion rajat ja maa-alue. Kyllä. Vielä hetki puhutaan maanpuolustustahdosta ja ehkä äärimmäisimmistä ilmiöistä, eli taisteluista. Taistelutahdosta taikka maanpuolustustahdon äärimmäisistä ilmiöistä tai mahdollisesta taistelusta kuolemaan saakka. Tuntuu ihan suorastaan järisyttävältä edes sanoa ääneen tällaisia täällä meidän hyvinvointivaltiomme kehdossa ja sivistyksen jotenkin ytimessä, missä me ollaan, niin tämmöisistä ilmiöistä ja asioista puhua. Ja tähän liittyy tietysti tämmöiset pro-patria-teot, isänmaan puolesta tehdyt teot ja niiden merkitys. Onko tämä keskustelu jotenkin hyvin kaukana tästä meidän nykytodellisuudesta siitä, että tämmöiset niin kuin maanpuolustustahto tai taistelutahto liittyisi tämmöiseen niin kuin varsinaisiin väkivallan tekoihin ja tämmöiseen niin kuin äärimmäisiin tilanteisiin, jossa sitten henkilöt taistelee kuolemaan saakka? Jos puhutaan juuri taistelutahdosta eikä maanpuolustustahdosta. Voihan ajatella niin, että henkilöllä on, hyvä, on paljonkin maanpuolustustahtoa, mutta niin kuin halua varsinaiseen tämmöiseen konfrontaatioon ei ehkä niinkään no paljon. Teemu mainitsi sen, että jos me nyt lähitulevaisuudessa syystä tai toisesta jouduttaisiin aseelliseen kriisiin, niin se olisi aivan erilaista kuin tosiaan tuntemattoman sotilaan aikaiset taistelut. Eli pelkkä asetekniikka on kehittynyt niin paljon, että meidät pystyttäisiin, niin kun, vaikka oltaisiin kuinka taistelu halusia, niin pyyhkäsemään pois muonan vahvuudesta sillä aika ripeästi, biologiset aseet, tämän tyyppiset, jossa niin, tavallaan se taistelu on jo melkeinpä hävitty siinä vaiheessa, kun ne otetaan käyttöön. Että silloin se semmoinen niin kuin hengen uhraaminen tällaisessa tilanteessa, niin se ei vaikuta siis sellaiselta mun mielestä. Mitenkään hirveän heroiselta touhulta. Silloin voi olla jopa heroisempaa olla elossa. Kyllä, nimenomaan. Niin, sillä on tietysti niin kuin pitkät ja vankat perinteet semmoisella sotasankariudella, ei pelkästään meidän niin kuin talvien jatkosodista lähtien, mutta kyllähän se on semmoinen niin kuin problematiikka,
joka itse asiassa noissa mainituissa haastatteluissa, jotka koski nimenomaan siviilipalvelusmiehiä ja sitten tällaisia niin sanottuja reservistä eronneita. Niin mulle vähän yllätyksenä tuli se, että me niissä haastatteluissa puhuttiin aika paljon tappamisesta ja siitä, että joillekin iän myötä, jotka olivat intin käyneet, niin tuli jonkunlaisena herätyksenä sitten myöhemmin. Esimerkiksi kun sai omia lapsia, niin kysymys siitä, että pystyisinkö mä siihen. Ja sehän on semmoinen klassinen sotilaskoulutuksen ja muunkin sotilastoiminnan problematiikka ja tietysti laajemminkin yhteiskunnassa. Kyllähän me niin kuin tavallaan häivytetään kuolema, työnnetään se piiloon ja sotilaskoulutuksessa on ollut aina se problematiikka, että miten me niin kuin puhutaan siitä tappamisesta. Se on semmoinen vähän niin kuin ristiriitainen asia opettaa jotain, joka on niin kuin suurin tabu. Ja joka on ollut haaste, tiedetään, että ensimmäisessä maailmansodassa ne on vähän kiistalaisia lukuja, mutta suuri osa sotilaista sodassa ei pysty ampumaan ihmistä kohti. Ja miten se sitten sotilaskoulutuksessa siihen asiaan suhtaudutaan ja muihin tämän tyyppisiin, että se on siellä ja siitä täytyy voida puhua. Mä itse huomasin, kun mä tein tosiaan tätä pohjatyötä, että tässä tuntuu olevan joku semmoinen vaikeasti lähestyttävä kysymys, jonkinlainen tabu suorastaan. Et tietenkin kuolemaan ja syntymään liittyvät tämmöiset absoluuttiset kysymykset on aina vaikeita ja varsinkin tämmöisessä yhteydessä. No, jos voin sanoa tästä Rooman myyttisestä menneisyydestä, niin siellä se ei tosiaankaan ollut mikään tabu, vaan tosiaan niin kuin mä kerroin, että tosiaan oli näitä erilaisia legendoja, joita kerrottiin tosiaan tämmöisinä niin kuin voimauttavina ja tietysti myös varoittavina esimerkkeinä näistä sotakuntoisista sankareista. Et siellä kerrottiin esimerkiksi tarinaa tämmöisestä sankarista kuin Decius Mus, joka jossakin epätoivoisessa taistelussa, sen taistelun tuoksinassa, hän ikään kuin vihki itsensä Manalan jumalille ja sitten niin kuin syöksyi sitten sinne niin kuin pahimpaan taistelun tiimellykseen. Ja ikään kuin tästä niin kuin hintana, siis hän oli se hinta, hänen kuolemansa oli se hinta, jolla hän sitten ikään kuin osti sitten Roomalle voiton. Ja Rooma tietysti siis voitti tietenkin. Sitten tietysti voi kysyä, että kuinka monta sellaista tarinaa tai tapausta oli, jossa sotilas vihki itsensä Manalan jumalille, mutta mitään voittoa ei tullut, mutta näitä ei kerrota. Mutta joka tapauksessa tämä oli tämmöinen niin kuin exemplum, tämmöinen niin kuin esimerkki tuleville polville siitä, että kuinka tällainen sankari toimii, että hän todella niin kuin uhraa itsensä uhrina. Kiinnostavaa. Sitten lyhyesti etiikkaan ja moraaliin, näihin vaikeisiin kysymyksiin. Muuttuuko ne eri tilanteiden ja velvollisuuksien mukaan? Saako ihminen tehdä jotakin sellaista puolustaessaan maata, jota hän ei muuten saisi tehdä? Missä kulkevat tällöin rajat? Voiko henkilö sanoa, että suoritin vain velvollisuuteni kansalaisena? Nyt mä ehkä kysyisin ensin Johannalta, että mitä mieltä olet tästä. Sen takia, että olet näissä kirjoissa käsitellyt paljon valtaa, ideologioita ja vallan törmäyksiä. Ja myöskin pienen ihmisen roolia tässä kaikessa. Miten tämmöinen tavallinen pieni ihminen voi arvioida tekojensa merkitystä ja moraalista oikeutusta jossain tämmöisessä kriisitilanteessa? Ja miten hän voi kamppailla tämmöisen niin kuin vaikean kysymyksen äärellä, kun hän pohtii omia velvollisuuksia, yleisiä moraalilakeja ja sitä, mitä hän itse pitää oikeana tai vääränä? Niin, pieni ihminen on kyllä sitä aina myöskin hyvin erehtyväinen ja biologinen perimämme, eli laumaeläimen luonnehan niin kuin tekee meistä hyvin monta kertaa juuri siis sellaista niin kuin porukan mukana menevää. Ja sehän se on meidän geeneissä, että vaikka kuinka ajatellaan olevamme hyvinkin individualisteja ja ihan omilla aivoillamme ajattelevia, niin kyllä se hyvin usein se laumapaine on sellainen, joka meidän niin kuin päätöksiä joko tietoisesti tai kaalitajuisesti sanelee. Kun sä muotoilit sen asian noin, että mitä niin kuin yksittäinen pieni ihminen voi tehdä, niin useimmiten yksittäisen pienen ihmisen on ehdottomasti kaikkein helpointa mennä tekemään sitä, mitä kaikki muutkin tekee. Silloin se vastuu jakautuu niin kuin laajemmalle alueelle. Jos muutkin ovat tehneet epämoraalisia asioita siinä, niin sitten se
on ikään kuin vähän pienempi rike, koska kaikki muutkin tekivät näin. Tämä on sun suositus. Ei tämä ole suositus, vaan tämä on valitettavasti realismia. Niin juuri näin, totta kai. Mitä muut sanoo eri velvollisuuksien törmäyksistä tai sitten siitä, että onko henkilöltään omia näkemyksiä, mikä on oikein jossain tilanteessa. Velvollisuus kuitenkin kehottaa, esimerkiksi kansalaisvelvollisuus kehottaa tekemään toisin omaa moraalilakia vastaan. No, ihminen on aikamoisessa ristipaineessa varmasti niin kuin kaiken aikaa, ihan arkisissakin asioissa. Sanoisin suosituksena, että kansalaisen on varmastikin hyvä noudattaa lakia. Tämä on helppo vastaus. Ja voidaan myöskin ajatella sitä sillä tavalla, että eihän se ole pelkästään niin kuin semmoinen epäitsekkyyden ja itsekkyydenkin määritelmä on hyvin vaikea. Sanotaan nyt vaikka sellainen tilanne, että nyt meille tulisi sotilaallinen kriisi Suomessa ja sitten olisi niin kuin mahdollisuus, olisi siihen rahaa ja olisi niin kuin vielä jaksamista ja tällaista näin, että ei olisi mitään rajoja suljettu, että voisi yrittää lähteä johonkin vaikka naapurimaahan, jossa voisi sitten niin kuin asustella säästöjensä kanssa ja antaa sitten suomalaisten tapella omat tappelunsa, niin minusta tuntuu, että se, että jos sinne jää sinne paikalleen, niin ei sekään ole pelkästään epäitsekäs teko, vaan se on myöskin sillä lailla itsekäs teko, että kuitenkin kokee, että tämä maa ja tämä järjestelmä ja tämä on jollakin lailla niin kuin mä olen edesauttanut tämän rakentamista ja on niin tietyllä tavalla väärin lähteä sit niin kuin ja jättää se niin kuin sikseen. Että ne saattaa olla hyvinkin ne epäitsekkäätkin ajatukset saattaa olla pohjimmiltaan jotenkin semmoisia kuitenkin aika lailla omiin niin kuin tarpeisiin käpertyvää. Kyllä, ja sitten siinä on tietysti se, että monet asiat on sitten helppo niin kuin tuomita tai olla tuomitsematta tai analysoida sitten niin kuin vaikka historian tutkijana, kun näkee, mikä jonkunkin kriisin ja sodan ja kaikkien erilaisten tapahtumien niin kuin lopputulos tulee olemaan ja mitä sieltä seuraa. Mutta niin kuin nähdä sitten joku asia sitten kovin selkeästi jossakin tilanteessa, kun se on päällä, niin hyvä se on sitten jostakin jälkikäteisesti ja ulkopuolelta sitten niin kuin sitten moraalisoida ja niin, viisastella. Kyllä mä haluaisin uskoa, että jos toisesta maailmansodasta jotain on opittu, niin on se, että minkälaisia velvollisuuksia tai edes minkälaisia lakeja ei täysin kyseenalaistamatta noudateta. Eikä itse asiassa asevoimat voi enää nykypäivänä lähteä sellaisesta. Siis pikemminkin se ajattelutapa on sen tyyppinen, että täytyy olla ymmärrys siitä, että se kuri ja sääntöjen noudattaminen on väline, joka on tarpeen tietyissä tilanteissa. Mutta samaan aikaan on kyettävä ajatteluun, on kyettävä kyseenalaistamiseen, yhteiskunnassa on kyettävä kansalaistottelemattomuuteen, jos se on tarpeen. Tästäpä juuri aion kysyä tästä kansalaistottelemattomuudesta. Teemo on täsmälleen oikeassa, että mun äskeinen tässä lauma-ajattelusta ja lauman mukana menemisestä oli tietenkin tietoinen pieni vähän provosoivakin heitto, koska mä olen niin kuin ehdottomasti niin kuin sitä mieltä, että jos suomalaisille pitäisi opettaa jotakin tällaista niin kuin uusia kansalaistaitoja, niin nimenomaan tämä tämmöinen kyseenalaistamisen kykykriittinen ajattelu, joka juuri niin kuin ikään kuin estää, vähän rokottaa sitä semmoiseen niin kuin ihan umpimähkäisen lauman perässä menemiseen, niin se olisi kyllä semmoisia kansalaisvelvollisuuksia suorastaan, että niitä pitäisi saada sitä opetusta ja omaksua sitä ajattelua. Kyllä. Sitten kysymys velvollisuuksien sukupuolittuneisuudesta ja sosiaalisesta asemasta. Me ollaan nyt tähän niin kuin vähän tultu jo muutamaan otteeseen tähän keskusteluun siitä, että vaikka me ollaan kaikki Suomen kansalaisia nyt tässäkin kontekstissa, niin ainakin me neljä tietääkseni, mutta silti on nyt niin, että niin kuin eri sukupuolille on eri velvollisuudet ja ne myös näkyy ihan laissa. Mitä ajattelette tästä? Pitäisikö tämä jollakin tavalla ajatella toisin? Ei kai siellä laissa kuitenkaan muita velvollisuuksia ole sukupuolittunut kuin asevelvollisuus. Ei, mutta se on kuitenkin aika selkeä ja se tarkoittaa sitä, että miespuoliset henkilöt on puolesta vuodesta vuoteen elämästänsä tämän velvollisuuksen. Siis itsekin sanoin, että 60 ikävuoteen asti tämä velvollisuus, asevelvollisuus kestää. Niin tämähän on hyvin usein, tuodaan esille tämä, että kun miehillä on ase, velvollisuus ja sitten tosiaan se voi jatkua jatkuukin sen sotaväki niin kuin kauden käymisen jälkeen,
Niin, että sitten naisilla sitten olisi niin kuin jotenkin vastavuoroisesti tämä synnytysvelvollisuus. Ja tässähän on tietenkin se sitten taas sellainen niin kuin jännä ero, että mies voi olla niin kuin, myöskin käymättä tai olla siis suorittamatta asepalvelusta. Ja nainen voi tietysti olla niin kuin synnyttämättä, mutta esimerkiksi naiset voivat mennä taas toisaalta asepalvelukseen, mutta miehet eivät pysty synnyttämään. Eli siis ikipäivänä näistä ei niin kuin sellaista niin kuin vaihtopalikkaa saada näistä kahdesta velvollisuudesta. Mutta ehkä semmoinen niin kuin sukupuolidikotomian purkaminen voisi tässä olla kauhean kiva järjestelmä. Siis tarkoitan tällä sitä, että puolustusvoimat, asevelvollisuus olisi ehkä laajemmin vielä avattavissa niin kuin halukkaille vapaaehtoisille naisille, tai vaikka suorastaan niinkin, että meillä olisi kansalaispalvelus, joka koskisi molempia sukupuolia, ja siellä voisi valita erilaisia linjoja, joista osa olisi esimerkiksi aseellista palvelua ja jotakin, toinen jotakin muuta palvelua, ja se ei olisi niin kuin lainkaan sukupuolisidonnaista, että se itä yhtä hyvin se kundi voi mennä sinne huoltojoukkoihin, missä ne keitetään sitten kenttäkeittiöllä hernesoppaa, ja nainen voi olla sitten hävittäjälaivojen komentaja, että tämä olisi musta kiva. Ja sitten taas toisaalta se, että sitten samaan aikaan sitten lopetettaisiin se, niin kuin sen naisten niskaan sälytettävä niin kuin synnytysvelvollisuus, vaan että meillä olisi sitten mahdollisuus heikompana sukupuolena myöskin sitten osallistua vaikka niihin maanpuolustustalkoisiin ja jättää se sitten niin kuin perheitten ja yksilöiden ihan omaksi asiaksi se lisääntyminen. Joo, mä aivan samaa mieltä tästä, että täytyisi olla perheiden aivan oma päätös siitä, että halutaanko hankkia lapsia vai ei, että se missään nimessä, se on yksityisasia. Alentavaa, että sitten joku ehdottaa, että maksetaan niille 1000 markkaa, ihan yhtä hyvin voinut olla. Siis niin, koska tämä on niin vanhanaikainen tämä ajatus, että siinä meni jo mullakin se saha yksiköt sekaisin. Ihan oikeasti siis tämä, että sä sitoudut niin kuin ensinnäkin 80 vuodeksi suurin piirtein niin kuin ensinnäkin elämässäsi tämän jälkeläisen jonkinlaisen hyvinvoinnin edistämiseen, ja sen jälkeen vielä olet kuitenkin vähän kuin maanpuolustuksessakin, niin milloin tahansa voidaan kutsua kertausharjoituksiin. Niin, 60-vuotiaana ehkä loppuu sitten tämä velvollisuus myös. Ehkä ne lastenlapset on sitten se kertausharjoitus. Niin, mutta tästä jos jatkaa niin kuin ajatusleikkiä, niin olen usein ajatellut tämmöisenä niin kuin empatian rakennusprojektina, että tämmöisenä ajatusleikkinä, että ei siis puolustusvelvollisuus, vaan tämmöinen palvelutehtävä, jonka kansalaiset suorittaisi ensin tämmöisenä nuorina aikuisina, että mikä se sopiva olisi se aika, ehkä 3 kuukautta tai miksei enemmänkin. Nuorina aikuisina menisivät hoitamaan vanhuksia, ihan vaan niin kuin oppiakseen empatiana sen, että minkälaista on olla vanha. Ja sitten seuraava vaihe sitten tätä niin kuin palvelutehtävää kansalaisille olisi jossain keski-iässä, kun sitten alkaa jo unohtua se, että minkälaista oli hoitaa pieniä lapsia, niin kaikki keski-ikäiset kansalaiset menisivät sitten hoitamaan pieniä lapsia, näkisivät sitten, mitä on nuorten lapsiperheiden arki, niin kuin päittäin. Ja niin kuin ihan vaan tämmöisenä myös niin kuin semmoisena empaattisuuden. Niin kuin. Tämä koski siis sekä miehiä että naisia. Kyllä, ja nimenomaan. Mä ilmeisesti vähän huonosti seurannut näitä viimeaikaisia keskusteluja, koska musta häkellyttävää tämä synnytysvelvollisuus. Onko nyt siis oikeasti joku ehdottanut tämmöistä, niin. Koska eihän tässä nyt ole mitään mieltä. Tokihan Antti Rinne on surullisen kuuluisa tässä synnytystalko-keskustelusta, niin. Ja sitten ihan viime päivinä on jälleen on tullut erilaiset nämä väestöbarometrit on julkaistu, niin siihen on otettu kantaa. Ja suuri huoli on vallannut poliitikot, mitä pitäisi tehdä, koska Suomen kanssa näyttää olevan vähenemään päin. Ja tässähän tietenkin usein se katse kääntyy siihen naiseen, tahdottiin tai ei, että miksi nainen ei synnytä. Ja kyllä mä niinku ihan uskon ja allekirjoitan sen ajatuksen siitä, että painetta syntyy täyttää tällainen kansalaisvelvollisuus. Ja tässä, se, mikä tässä on minusta kaikkein hämmästyttävintä tässä synnytysvelvollisuuskeskustelussa, tai tässä ylipäätään, oli sitten velvollisuudeksi laskettu tai sen taloudelliseksi väistämättömyydeksi tai sitten joko tällaisiin uhkailuksi, että jos ette tee lapsia, niin tänne tulee maahanmuuttajia, jotka sitten niin kuin kansoittavat meidän palvelusuhteemme niin kuin paremmalle tolalle. Niin se, mikä tässä
niin kuin äärimmäisen niin paljon häiritsee on se, että nykypäivänä syntyy yhä enemmän ja enemmän tämmöistä niin kuin, minusta aivan täysin syystä sellaista näköalattomuutta. Että jos meillä ollaan nyt tuhoamassa luontoa meidän ympäriltä, ilmastonmuutos alkaa, meillä on pakolaisaaltoja tulossa, ihan siis mitä tahansa näitä uhkia, jotka tällä hetkellä tuntuvat sellaisilta, että ei niitä enää kieltääkään kauheasti voi, etteikö jotakin aika suuria mullistuksia ole tulossa, niin se semmoinen motivointi siihen paremman tulevaisuuden uskomiseen ja siihen, että mun kannattaa tehdä jälkeläisiä tähän maailmaan, niin se ei nykyiset niin kuin toimet ei kauheasti tue sellaista ajattelua, että tästä on semmoinen joku valoisa tulevaisuus, mihin voisi lapsia tehdä. Ihmisiä on helppo myös syyllistää. Mutta voinko kertoa tästä tämmöisen keventävän esimerkin antiikin kiitos. Keisari Augustukselta kävi käsky, että kun hän oli huolestunut aristokraattisukujen lisääntymisestä, että nämä aristokraattisuvut kuolee sukupuuttoon, niin hän tosiaan sitten sääti tämmöisen lain, jossa hän sitten hän siis loi tämmöisiä kannustimia, että tämmöinen vapaasyntyinen nainen, jos hän synnyttää 3 lasta, niin hän vapautuu siis holhouksesta, koska siis roomalaisen oikeuden mukaan siis nainen oli siis miehensä tai veljensä tai isänsä holhouksen alaisena, eli siis hän ei voinut tehdä mitään oikeustoimia ilman siis holhoja. Ja näistä 3 lapsesta. Hän sai ihmisoikeudet. Niin, kyllä. Kova hinta. En tiedä, onko mitään ymmärrystä siitä, että kuinka moni tarttui tähän kannustimeen ja nousiko syntyvyys? Siitä ei ole itse asiassa tiedä. Ei voi arvioida, ei ole mitään tilastoja, ei voi tietää, että tehosiko tämä. Mutta siis se tiedetään, että monissa aristokraattisuvuissa ei oikein tykätty tästä. Et siis se aiheutti tämmöistä niin protestia. Mut jos nyt palataan vielä maanpuolustukseen sen verran, niin mä olen joskus puhunut tämmöisestä yhteiskunnallisesta turvallisuustyönjaosta, jossa yksi ulottuvuus on se, että miltä pohjalta niitä maanpuolustuksen ja turvallisuuden toimia tehdään. Velvollisuus on tavallaan se yksi perusta. Meillä on asevelvollisuus, maanpuolustusvelvollisuus ja niin edelleen. Osa siitä turvallisuustyöstä tehdään palkkatyönä, ammattisotilaat. Ja muut, jotka liittyy näihin turvallisuusasioihin. Ja sitten meillä on vapaaehtoista maanpuolustusta. Ja kysymys on siitä, että miten me niin kuin näitä arvotetaan. Ja mun näkemys on se, että minkä takia meillä on maanpuolustusvelvollisuus perustuslaissa ja ainoana velvollisuutena, on se, että se on niin kuin niin fundamentaalinen. Joskus puhutaan tämmöistä ontologisesta turvallisuudesta, siitä, että säilyykö Suomi niin kuin entiteettinä sen olemassaolon perustasta. Että se on niin kuin tärkeä asia, että ihmiset voidaan jopa velvoittaa niin kuin luopumaan tietyistä oikeuksista, joita mun mielestä asevelvollisuus tarkoittaa. Siinä niin kuin joudutaan tavallaan niin kuin aikamoiseen erikoistilanteeseen. Velvoitetaan kansalaisia aivan erityisellä tavalla lainsäädännöllisesti toisin kuin synnyttämään. Koska se katsotaan niin kansakuntana, että se on fundamentti. Kyllä. Oikeastaan tämä keskustelu jo vie meitä kohti tämmöisiä visioita. Saimme jo niistä pientä esimakua selvästikin. Nyt on ilmeistä, että maailma muuttuu. Maailma on aina muuttunut myöskin, eikä niin, että se tähän asti on ollut stabiilia, nyt se vasta alkaa se muutos. Maailma muuttuu niin kuin se on aina muuttunut. Ja nyt kiinnostaisi tietää, mitä ajattelette siitä, että muuttuvatko velvollisuudet ja mitä olisivat tulevaisuuden kansalaisvelvollisuudet. Ja tähän liittyvä toinen jatkokysymys on, että onko meillä globaaleja niin sanotun maailmankansalaisen velvollisuuksia? No mulla ensimmäiseksi kyllä tuli mieleen se, että joku tämmöinen niin kuin ympäristövastuu pitäisi olla kansalaisvelvollisuus, ja sen pitäisi ulottua sitten myöskin meidän pienten ihmisten lisäksi sinne näihin isompiin ihmisiin, kuten niin kuin teollisuuden ja elinkeinoelämän niin kuin päättäjiin. Että se on joskus tuntuu aika jännältä, että meillä yksilöinä on tämmöisiä kansalaisvelvollisuuksia, miltä oletetaan tietynlaisia tekoja, ja sitten jos on riittävästi vaikkapa
työllistävää vaikutusta tai jotain muuta tällaista hyväksi katsottavaa asiaa, niin sitten sit ikään kuin, niin kuin tämmöisiä velvollisuuksia vaikkapa ympäristöä tai vaikkapa sitä veronmaksua kohtaan ei enää sitten niin laajalti olisikaan. Ja siis meillähän on tietysti maailmassa on kansainvälisiä sopimuksia, joihin eri valtiot sitoutuvat tietysti erilaisin tavoin tietenkin, että ne on tietysti niin kuin valtioiden välisiä sopimuksia, mutta totta kai ne sitten tietysti koskevat sitten tietysti niin kuin kansalaisia sitten näiden valtioiden kautta. No, tämä mainittu kansalaispalvelus, josta nyt on jonkun verran keskustelua käyty, niin siinähän on ajatus juuri se, että onko erilaisia tämmöisiä turvallisuusuhkia ja turvallisuustarpeita, joiden ratkaisemiseksi niin kun voitaisiin käyttää velvollisuutta laajemmin, niin että se koskisi sekä miehiä että naisia, ja sen sisällä sitten olisi sekä tämä tavallaan sotilaallinen turvallisuus että sitten muita tapoja niin kun sitä turvallisuutta tuottaa. Puolustusvoimien näkökulmasta se nyt on aina vähän näyttäytynyt siltä, että me tarvitaan se tietty reservi, ja sen tuottaminen vapaaehtoisuuden pohjalta on aika vaikeaa. Mm. Joten miten sitten, jos velvollisuus on kaikilla, mutta sen sisällä voidaan valikoida, niin saadaanko me ja miten me saadaan sitten sieltä sisältä ne tarvittavat sotilaat? Mm. Joo, ymmärrän pointin, mutta mä ainakin näkisin tuon hirveän hyvänä suuntana, että se olisi nimenomaan tällainen sukupuolineutraali palvelus, ja se olisi niin kuin ihan kaikille todellakin. Ja tämä ajatus, että niin kuin joutuisi tarttumaan sellaiseen asiaan, joka on ollut itselleen näkymätön tai unohtunut, niin on mun mielestä hirveän hyvä ajatus. Ylipäätään siis sellainen ajatus, kun puhutaan niin kuin tämmöisistä, että yhteiskunnassa niin kuin paskahommia, joita kukaan ei oikein haluaisi tehdä, niin mun mielestä on erittäin kiva juttu, että jokainen olisi vaikka viikon roskakuskina tämän kansalaispalvelunsa aikana ja näkisi sen konkreettisesti, että tämmöisiäkin töitä on ja jonkun ne täytyy tehdä. Ja ehkä tällä palvelulla saataisiin sitten niin kuin sekin, että kenenkään ei tarvitse ehkä sitten jää tehdä sitä työkseen, kun ne on tehnyt kerran yhden viikon sitä elämänsä aikana. No, tämä oli tietysti meni vähän yksityiskohtiin, mutta se, mikä mua ehkä tässä kansalaispalvelussa niin kuin kiinnostaisi myöskin todella paljon, olisi se, että sillä olisi tasa-arvoistava vaikutus siinä mielessä, että jos nyt aletaan ajatellaan, että nyt ollaan koko ajan tätä suomalaista ihanaa turvayhteiskuntaa ja tasa-arvoista yhteiskuntaa, niin ollaan kuitenkin eriyttämässä koko ajan semmoisiin, että okei, jos koulutusta yksityistetään ja jos terveydenhoitoa yksityistetään ja kaikkea tällaista, että ihmiset alkaa yhä enemmän poteroitua niihin omiin kupliinsa, että sotaväki on ollut yksi niistä semmoisista instituutioista, jossa sitten se Espoossa asuva lääkäri- ja insinööriperheen Vesa joutuu sitten sen vielä veteläisen pienviljelijän työttömän pojan kanssa vierekkäiseen punkkaan, niin he joutuvat siis väkisinkin tekemisiin, tai väkisin on väärä sana, väistämättä tekemisiin, myöskin sellaisten ihmisten kanssa, jotka eivät, joiden elämänpiiri ja arvot eivät ole heidän omiaan, niin mun mielestä tämä tekisi myöskin siis naispuolisille ihmisille monta kertaa erittäin hyvää tutustua saman ikäluokan ihmisiin erilaisista taustoista. Oli ne taustat sitten tuloluokallisia, maantieteellisiä, taloudellisia, etnisiä, uskonnollisia, mitä tahansa. Siis sillä että yksinkertaisesti vaan niin kuin how the other half lives tyyppinen niin kuin oppitunti. Joo, kyllä voisin hyvin kuvitella, että tämmöinen sisäinen turvallisuus ja tämmöinen yleinen koheesio kyllä epäilemättä paranisi tämän tyyppisellä mallilla, mutta en malta olla kysymättä siis tällaisia velvollisuuksia, kun esimerkiksi velvollisuus osallistua tekoälykurssille. Maailma todella muuttuu, ja onko ihmisillä valmiuksia esimerkiksi toimia tässä meidän digitaalisessa maailmassa? No, tässähän voisi myös taas jälleen sanoa, että sehän voi olla myös oikeus osallistua tekoälykurssille samalla tavalla kuin oppivelvollisuus on myös niin kuin oikeus käydä koulua tai siis saada opetusta. Eli voihan sen myös ajatella oikeutena. Kyllä. Se on varmasti sitä, mutta mä oon joskus ihmetellyt kyllä, että ei käydä niin kuin isompaa poliittista vääntöä siitä, että mitä koulussa opetetaan. Koska mun mielestä, jos ajatellaan niitä niin kuin tulevaisuuden velvollisuuksia, niin nehän voisi olla nimenomaan jonkinlaisia osaamisia, tietoisuutta tietyistä asioista. Ja kouluhan on se
paikka, niin kuin the place, jossa nämä niin kuin, joko menee. Et sinänsä niin kuin mun mielestä semmoiset niin kuin oppisisällöt olisi ehkä se paikka, siis, mihin nämä velvollisuudet liittyisivät. Velvollisuuksia ja kansalaisoikeuksien lisäksi meidän pitäisi puhua myöskin kansalaistaidoista. Ja mitkä kaikki olisivat niin kuin kansalaistaitoja, mitkä pitäisi ehdottomasti koulussa tai sitten siitä kansalaispalveluksessa oppia. Ja mä olen niin vanhanaikainen, että mä ihan oikeasti haluaisin, että kansalaistaidot sisältäisivät vaikkapa napin ompelemisen, nuotion sytyttämisen, yksinkertaisen ruoan valmistamisen, ensiaputaidot. Siis ehkä asevelvolliset todella oppii nämä kaikki taidot. En ole ihan varma siitä napiompelusta, mutta muuten kaikki kyllä. Joo. Alkoi vähän kuulostaa siltä, että näin se olisi. Joo. Mutta ensiaputaidot olisi varmasti, koska että siellä on todella se velvollisuus auttaa hädässä olevaa. Kyllä. Niin olisi se hyvä, että olisi myös taito niin kuin myös sitten täyttää sellainen velvollisuus, jos se joskus osuu eteen. Ja ylipäätään asennekasvatus tämmöisissä vähän pienemmissäkin asioissa. Että siis mä muistan niin kuin mun lapsuudestani sen, että meidät kasvatettiin niin, että kenellekään ei olisi tullut mieleenkään heittää mitään roskaa ikinä kädestään niin kuin tienvarteen luontoon mihinkään. Siis se oli niin kuin, se oli niin strictly no-no, että sitä ei olisi tehnyt missään olosuhteissa. Ja sitten niin kuin tavallaan, et en tiedä mihinkä se esimerkiksi se, tämä tämmöinen kansalaistaito tai tämmöinen ehkä suorastaan kansalaisvelvollisuus, kun ympäristöstä tällä omalla pikkutasollaan huolehtiminen, niin on kokonaan niin kuin unohtunut. Kyllä. Nyt valitettavasti meidän tämä ensimmäinen tunti alkaa pyörähtää loppua kohti, ja minulla olisi ollut aivan ihana kysymys teille, ja siis se olisi ollut vielä liittyen uskollisuuden valoihin, ja minulla oli tavoitteena pyytää näiltä meidän kolmelta keskustelijalta pienet tämmöiset alustavat hahmotelmat meidän tulevaisuuden uskollisuuden valaksi, mikä jokaisen suomalaisen kansalaisen pitäisi vannoa, ehkä en tiedä kenelle ja missä tilanteessa, mutta historiahan on täynnä hienoja esimerkkejä uskollisuuden valoista. Muun muassa mulla on täällä esimerkki suomalaisten vannomasta uskollisuuden valasta Venäjän keisarille vuodelta 1808. Tänä päivänä monissa maissa saatetaan edellyttää uskollisuuden valaa. Suomessa tämä ehkä jotenkin elää sotilaskulttuurissa sille, että teillä on siis on tämmöinen vala, hyvin lyhyt sellainen, joka on aika yleisluontoinen. On sotilasvala ja upseerivala ja niin edelleen. Mutta tämä nykykansalaisen vala ehkä meillä sitten jää vielä hautumaan hattuun, ellei te pysty sille ihan hetkessä sellaista tässä formuloimaan. Maija-Stiinala. Voisi siellä olla vaikka mitä, mutta esimerkiksi olisi, että kansalaisen velvollisuutena voisi olla suojele heikompia, suojelee ympäristöäsi, niin kuin tämmöisiä suojelu. Lupaan ja vannon kautta kiven ja kannon, että suojelen ympäristöä. Ja heikompia. Mutta en tiedä kenelle sen voisi. No ylipäätään se, että olisi jonkinlainen tämmöinen juhlallinen vakuutus, tai ajattelen välillä jotakuta muutakin kuin itseäni, jotakuta tai joitakuita muitakin kuin itseäni, niin sekin on melkein olisi hyvä alku. Mm. Onko Teemulla vielä hyvä alku? No kyllä samoilla linjoilla, että varmaan niin kuin jos valaa pitäisi vannoa, niin jonkunlaista lojaliteettia tai uskollisuutta niin kuin luontoa ja ihmisyyttä kohtaan. Kyllä. Tämmöisiä niin kuin hyvää tahtoa kaikissa sen eri muodoissa. Ja toivottavasti vähän enemmänkin pelkkää tahtoa. Myös mahdollisesti tekoja silloin tällöin. No niin, nyt meillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Mä oon niitä kysynyt tässä jo muutaman, mutta yleisöllä on vuoro nyt. Ja tuolla näette tuommoisen oranssin noppapalleron. Et jos haluatte esittää kysymyksen, niin voitte viittilöidä. Ja meidän avustajamme tuo teille nopan ja sitten voitte esittää kysymyksen. Joko kaikille keskustelijoille tai tietenkin voitte kohdentaa sen myös jollekin henkilölle aivan erityisesti. Tuleeko kysymyksiä? Voi rohkeasti kysyä jotain ihan pikkuasiaakin. No, mites te? Haluatteko te kysyä toisiltanne jotakin? Ja esimerkiksi, oletteko te oppinut jotakin? Onko teillä millään tavoin, mennäänkö samanlaisina tästä kotiin samoin aatoksin kansalaisvelvollisuuksista? Ei koskaan ei mennä samanlaisiin, koskaan ei astu samaan virtaan. Se on aivan totta, ja tosiaan niin,
anekdootit muinaisesta Roomasta ovat kyllä aina yhtä viihdyttäviä. Ja en minä tiennyt ihan kaikkia sitä, mitä sain nyt tänään kuulla, niin puolustusvoimista, vaikka sellaista sukua olen itsekin. Mä voisin ehkä kysyä kyllä sitä, että minkälaisiin asioihin, niin kun, jos nyt ajatellaan, mä oon ajatellut paljon maanpuolustusta tavallaan työnä, joka voi olla vapaaehtoistyötä tai palkkatyötä tai tämmöistä velvollisuuteen perustuvaa, niin minkälaisiin niin kun töihin tai tehtäviin niin kun ihmisiä voisi velvoittaa muuhun kuin tähän nyt, meillä on tämä asevelvollisuus. Siis, no mulla oli tämä mun visio. Vanhustenhoito ja pienten lastenhoito. Tästä varmaan heti tehdään joku ehdotus jonnekin. Niin. Eli sanoisin, että jokaisen olisi hyvä oppia hoivatyötä. Se hoivaaminen on tärkeää. Niin, se on kyllä ihan totta, että tämä on myös niitä tämmöisistä niin kuin sukupuolidikotomiakuvioista semmoinen ehkä sietämättömimpiä on se, että me jotenkin kuvitellaan, että naiset osaavat automaattisesti hoivata ja miehet jotenkin vaativat ihan hirveästi semmoista jotakin siviilirohkeutta ja sellaista erityistaitoja ennen kuin heitä voidaan sanoa, että he ovat hoiva-alan ammattilaisia tai ovat hoivaajia. Niin tämä on mun mielestä niinku sellainen harha käsitys, että tunnen todella lukuisia naisihmisiä, joilla ei ole minkäänlaista hoivaviettiä. Ja taas sitten tunnen lukuisia miesoletettuja, joilla on todella niinku voimakas ja selkeä semmoinen niinku taipumus toisten hoivaamiseen, olivat ne sitten omia tai toisten jälkeläisiä tai vanhuksia tai ketä tahansa. Että sitten kun tähän tämmöiseen, ne ihmiset, jotka siihen ovat ehkä enemmän suuntautuneet ja sitten saisivat vielä ne tekniset taidot, niin se olisi oikein hyvä asia. En tällä tarkoita sitä, että ihminen voi kieltäytyä hoivaamasta apua tarvitsevia, vaan sanomalla, että ei mulla ole hoivaviettiä, niin enpä tätäkään tarkoita. Mutta tarkoitan sitä automaattista ajattelua, että jos olet nainen tai naisoletettu, niin sinulla on sitten välittömästi joku tämmöinen palikka aivoissasi, joka niin kuin sitten sieltä tulee se hellä hoiva ja ne kaikki taidotkin jotenkin tulee sellaisena niin kuin luonnostaan. Semmoinen henkilökohtainen havainto. Mulla on biologinen poika ja adoptiopoika. Ja siinä vaiheessa, kun lähdettiin tähän adoptioprosessiin, niin jossa on tämmöinen niin sanottu adoptioneuvontavaihe. Kestää vuoden, sosiaalityöntekijän kanssa käydään läpi erilaisia asioita. Ja siinä vaiheessa heräsin niin kuin hyvin konkreettisesti siihen, että vanhemmuuteen liittyy valtavia velvollisuuksia ja niihin lähdetään ihan niin kuin kantapään kautta. Et siihen ei todellakaan siihen hoivaan niin kuin kouluteta missään. Juuri tällainen samanlainen kokemus, kun synnytin esikoiseni ja vietin sen säädetyn 2 päivää siellä sairaalassa ja sitten oli aika lähteä kotiin, niin tuli sellainen olo, että miten ne uskaltaa päästää mut tämän kanssa pois täältä. Ja miten ne kuvittelee, että niinku tämän kanssa pärjätään. Niin, että tämä on jotenkin ihan edesvastuutonta. Aivan. Ja sitten taas vieläkin 2010-luvulla niin on näitä tällaisia, että jos niin kuin äiti ja isä menevät yhdessä vaikkapa neuvolaan sen lapsen kanssa, niin kaikki kysymykset osoitetaan äidille. Et se isä on siinä sen kopan kantajana, että sillä ikään kuin sillä olisi mitään niin kuin muuta osuutta tähän. Tai sitten jos isä menee yksin sinne neuvolaan lapsen kanssa, kun äidillä on jotain menoa, niin silloin yleensä kysytään, että missä se äiti on, että hänenhän kanssaan tässä nyt olisi niin kuin tarkoitus puhua, niin se on kyllä kans aika kummallista. Mä sanon siitä adoptioneuvonnasta vielä sen verran, että siis sehän oli tavallaan niin kuin semmoinen sillä lailla herättävä kokemus, että tuli ajatelleeksi, että miksei kaikille vanhemmille ole tätä, koska aivan. Siinä joutui reflektoimaan hyvin se paljon monenlaisia kysymyksiä. Niin ja nimenomaan jopa sekin, että ajatellaan, että jos ihmiset tosiaan haluavat adoptiolapsen, niin vaikka valtavan tarkat ne selvitykset ovat sitten kaikista, että onko heillä niinku riittävästi siihen niinku taloudellista vakautta ja onko niinku sitä ja niitä tai näitä ja noita ominaisuuksia ja terveydentilaa ja kaikkea tällaista. Ja sitten niinku luomusti voi niinku ihan ketkä tahansa hulttiot. Niinku. Tosta vaan niinku. Lapsi täräytetään. Kyllä. Onko yleisöstä tässä odotellessa heräämässä kysymyksiä, kommentteja?
Joo, me ollaan selvästi keskenämme niin puhelijasta porukkaa, että tässä ei ole mitään ongelmia, jatkaa kaikki velvollisuus. Selvisi. Kaikki selvisi, kaiken teoria on syntynyt. Tässä vaiheessa haluan kiittää teitä. Tämä on ollut erittäin kiinnostava ja niin kuin ehkä myöskin osittain siis silmiä avaava tämän niin kuin ongelmakentän niin kuin koko laajuuteen, mitä kaikkea tähän aiheeseen voi liittyä, miten tähän nivoutuu yksilön elämä, ongelmat, ratkaisut, kaikki haasteet, yhteiskunnan, yhteisön, laajemmat kysymyksen asettelut ja sitten tietenkin ihan koko meidän globaali maailma ja miten me siellä ihmisenä eletään ja pärjäillään. Kiitokset. Kiitos. Kiitos. Thank you.